Me päätettiin hankkia sertifikaatti siksi, että se olisi ainakin semmoinen luotettava ja puolueeton osoitus asiakkaille, että pyritään ottamaan kestävyys huomioon. Ja sitten toisena niin mietittiin, että sen suorittamisessa varmasti niin pystytään huomioimaan tai niin kuin huomata, jos tehdään asioita oikein tai jos jossain on kehitettävää. No, Kantolan toiminnassa kestävän kehityksen kannalta yksi olennaisin asia on just kulttuuriperinnön vaaliminen ja elävänä pitäminen ja sen tuominen niin kuin näkyväksi ihmisille. Että täällä on arkkitehtonisesti merkittävä ympäristö ja sitten myös metsäteollisuuden historian kannalta merkittävä ympäristö. Ja sitten muuten, miten kestävyys näkyy, niin se näkyy ehkä semmoisina pieninä käytännön asioina arjessa, että pyritään miettimään kestävämpiä valintoja, että vaikka vältetään kertakäyttötuotteita ja sitten kun tehdään investointeja tai hankintoja, niin mietitään käyttöikää ja niin kuin siltäkin kantilta. Tätä sertifikaattia suorittaessa niin tuli aika selkeästi esille, että siitä kestävyydestä viestiminen on sellainen asia, mitä meidän tulee jatkossa kehittää sekä niin kuin talon sisällä että sitten yhteistyökumppaneille ja asiakkaille. Ollaan pieni organisaatio, se voi ehkä välillä tuntua turhalta, mutta auttaa varmasti myös niin kuin jatkossa ja muutostilanteissa.